Syyskuun 11. päivä 2001 on jäänyt historian päivänä, joka asetti monet kehityskulut aivan uudelle uralle, kun terrorijärjestö Al-Qaida iski Yhdysvaltoja vastaan. Muista itsekin, kuinka näin livenä ruudulta, kuinka uutislähetyksen kesken matkustajan lentokone syöksyy päin pilvenpiirtäjää. Tämä terrori-iskujen sarja, mikä tapahtui, järkytti maailmaa ja siellä ja täällä esitettiin kysymyksiä, että mitä ihmettä on oikein tapahtunut, kuinka tällainen on mahdollista ja minkä ihmeen takia tällaiseen terrori-iskuun oikein voidaan syyllistyä. Monille asioita sen paremmin tunteville, itse mukaan lukien, silloin olin nuori historiaopiskelija, niin tämä oli ensimmäinen kerta, kun mokoomasta terrorijärjestöstä edes yhtään mitään kuultiin. Tästä käynnistyi Yhdysvaltain terrorismin vastainen sota, jonka jälkimaininkien kanssa elämme tänäkin päivänä. Nyt yli 20 vuotta myöhemmin voidaan jo sanoa jotain siitä, että minkä ihmeen takia Al-Qaida oikein iski Yhdysvaltoja vastaan. Mitään tyhjentävää vastaustahan tähän tietenkään ei voida siinä mielessä antaa, että ainoastaan totuuden tietävät nämä terrorijärjestön johtoportaassa olleet, jotka ovat operaation suunnitelleet, valmistelleet ja laittaneet pyörät niin sanotusti pyörimään. Mutta ennen kuin ryhdytään käsittelemään sitä, että mikä oikein ajoi Al-Qaidan tällaiseen, niin käydäänpäs läpi pikapuolisesti siinä, että mitä tässä iskussa nyt oikeastaan tapahtui. Tietysti aina voidaan keskustella siitä, että mikä on terrorismia ja mikä ei, missä terrorismi alkaa ja muunlainen väkivalta päättyy, mutta noin yleisen näkemyksen kannalta kyseessä on historian pahin terrori-isku, jonka seurauksena kuoli lähes 3000 ihmistä ja kaksinkertainen määrä ihmisiä haavoittui, mukaan lukien pelastustöissä tapahtuneet kuolemantapaukset ja loukkaantumiset. Tämä oli myöskin poikkeuksellisen tuhoisa isku, kun kyse ei ollut millään tavalla mistään sotatoimesta. Suorat materiaaliset vahingot ovat noin 100 miljardia dollaria. Ja jos sitten katsotaan, että minkälaisia kehityskulkuja lähti liikenteeseen ja lasketaan epäsuorat vaikutukset ja niin edelleen, niin akateemisissa tutkimuksissa on päädytty siihen, että taloudelliset vahingot ilman Yhdysvaltain käymiä sotia ja niihin liittyviä kustannuksia asettuvat jonnekin luokkaan noin 1000 miljardia dollaria viiva jopa 2000 miljardia dollaria. Se oli siis taloudellisesti ja ihmisuhrina mitattuna maailmanhistorian pahin terrori-isku. Iskuissa käytettiin 4 matkustajakonetta, jotka 19 Al-Qaidan terroristia kaappasivat. Näistä 3 koneista iskeytyi aiottuihin maaleihin ja 1 koneista putosi maahan. Tästä käynnistyi sitten Yhdysvaltain julistamana terrorismin vastainen sota, joka käänsi Yhdysvaltain linjaa, koska valittu presidentti George W. Bush, hän oli aikaisemmin luvannut sitä, että nyt Yhdysvallat alkaa keskittymään enemmän omiin asioihinsa ja aikakausi maailmanpoliisina ja niin edelleen saa jäädä taakse. Mutta tämä sota sai Yhdysvallat liikkeelle ja aktivoitumaan pitkin maailmaa. Suoraan sotaan se vei Yhdysvallat Afganistanissa ja vaikutti olennaisella tavalla siihen, että Yhdysvallat myös 2003 hyökkäsi Irakiin. Heti syyskuussa George Bush puhui siitä, että tämä ristiretki sotaa terrorismia vastaan, että siitä tulee pitkä. Tämä kommentti itse asiassa herätti jo tuolloin porua, koska hyvin nopeasti selvisi, että tämän iskun takana ei ollut mikään valtiollinen toimija, vaan islamistinen äärijärjestö, terrorijärjestö Al-Qaida, joka operoi Afganistanista käsiin. Ja nähtiin, että tässä on tulossa jälleen sota, jossa yhtenä osapuolena on sitten länsivaltoja ja sitten toisena osapuolena muslimitaustaisia toimijoita. Ja tämä ristiretki retoriikka sitten herätti huolta
niin länsimaissa kuin myöskin sitten islamilaisessa maailmassa. Ristiretkethän olivat olleet keskiajalla näitä sotaretkiä, mitä tehtiin uskonnon varjolla, tunnetuimmat sinne Lähi-idän suunnalle, mutta myöskin muualle. Huomioarvoissa on se, että tällä retoriikalla itse asiassa Bush tietyltä osin vahvisti sen, mitä Al-Qaida oli propagandassaan väittänyt, että länsimaat käyvät sotaa niin islamilaista maailmaa vastaan ja että se sota olisi niin kuin jatkumoa näille ristiretkille, ainakin aatteellisella tasolla. 9 päivää iskun jälkeen Yhdysvaltain presidentti Bush puhui kongressille ja siellä hän selitti hyökkäyksiä sillä tavalla, että he, siis Al-Qaida kautta ääri-islamistit, vihaavat sitä, mitä tässä paikassa on. Demokraattisesti valittu hallitus. Heidän johtajansa ovat itse julistautuneet johtajiksi. He vihaavat vapauksiamme, meidän uskonnonvapautta, sananvapautta, vapautta äänestää ja hallita ja olla eri mieltä toistemme kanssa. Bush maalasi tämän sodan tai alkamassa olevan sodan sillä tavalla, että kyseessä oli se, että Yhdysvaltoja vastaan hyökättiin, koska nämä islamistit vihaavat heidän vapauksia, elämäntapansa ja niin edelleen. Al-Qaida vastasi puolestaan tähän siihen, että tässä oli itse asiassa kosto siitä imperialistisesta aggressiosta, minkä länsivallat ovat kohdistaneet muslimimaailmaa kohtaan. Mutta vilkaistaanpa sitten hiukan syvemmälle, mitä täällä selittäviä tekijöitä oikein oli. Monessa tilanteessa, kun pyrkii ymmärtämään sitä, että miksi joku toimija, järjestö, ihminen tai muut toimivat sillä tavalla kun toimivat, niin itse asiassa usein kannattaa kuunnella, mitä nämä itse oikein sanovat. Tietysti huomioarvoissa on se, että kriittinenhän täytyy ehdottomasti olla, koska sellaisia asioita sanotaan, mitä halutaan kertoa vastapuolelle, kuulijoille tai omille, riippuen mikä sitä yleisöstä on, mutta usein kun me kuuntelemme esimerkiksi terroristijärjestöjä tai jotain totalitaristista hallintoa, niin kyllä ne ovat aika suorasukaisia siinä, että mitä ne oikein toivovat. Hyvä tai huono esimerkki tästä nyt on vaikkapa nyt viime lokakuussa tämän terroristijärjestö Hamasin suorittama hyökkäys Israeliin. Että miksi ne tekivät? No, lukekaa Hamasin peruskirja ja kuunnelkaa heidän johtajien tavoitteita. Kyllä siellä aivan suoraan sanotaan, että mihin siellä pyritään, kuinka tavoitteena on Israelin tuhoaminen ja kuinka he eivät pidä ketään israelilaista siviilinä, joten jokainen on legitiimi kohde ja niin edelleen. Kyllä he sanovat sen itse. Ja tämä katsoakseni myös toimii aika lailla tämän Al-Qaidankin osalta, koska toisaalta se viestintä on tarkoitettu niin omille, se on tarkoitettu muslimeille yleisesti sekä koko maailmalle, niin katsotaan mitä he ovat itse asiassa sanoneet. Osama bin Laden johti Al-Qaidaa ja hänen läheinen neuvonantajansa Ayman al-Zawahiri olivat Al-Qaidan äänitorvia ja kertoivat siitä sen lisäksi, että heidän sanomisiaan näistä julkiseksi tarkoitetuista toteamuksista tiedetään, niin on myös säilynyt lähteitä, joissa on tietoa sellaista, mitä he eivät ole alun alkaen tarkoittaneet laajempaan levitykseen. Osama bin Laden, vaikka hän ei islamin perinteisten oppineisuuden näkökulmasta minkään sortin imaami ole, niin hän antoi useita fatvoja, missä hän oikeutti toimintaansa. Osama bin Ladenilta oli myöskin videonauhoituksia sekä audionauhoituksia ennen ja jälkeen iskujen. Hän osoitti myöskin näiden terrorihyökkäysten jälkeen julkisen kirjeen amerikkalaisille otsikolla Kirje Amerikan kansalle. Ja Ayman al-Zawahiri julkaisi koko joukon videolausuntoja näihin tapahtumiin liittyen. Ja katsoakseni ei ole syytä mennä kovinkaan kauaksi, ei merta edemmäs kalaan, vaan katsotaan, mitä he oikein ovat väittäneet tekevänsä. Tässä ohessa on Hamid Mirin haastattelusta otettu kuva marraskuu 2001 välittömästi iskujen jälkeen. Hän pääsi haastattelemaan Al-Qaidan johtajia ennen kuin laajat sotatoimet Afganistanissa käynnistyivät.
Mitä siis terrorijärjestö Al-Qaidan johtajat oikein ovat kertoneet siitä, että millä he oikeuttavat tällaisen toiminnan? Ensimmäisenä pitää todeta se, että eihän tämä alkanut mistään syyskuun 11. päivän iskusta. Al-Qaida oli julistanut pyhän sodan Yhdysvaltoja vastaan ja vahvistanut sen 1996-1998. Näissä julistuksissa amerikkalaiset ja näiden liittolaiset siviilit mukaan lukien itse asiassa julistettiin laillisiksi kohteiksi ja näitä vastaan pitää hyökätä niin heidän kotialueillaan kuin sitten näissä paikoissa, missä he ovat islamilaisilla alueilla. Al-Qaidan retoriikassa Yhdysvallat olivat toisaalta islamilaisten alueiden miehittäjiä. Yhdysvalloilla oli joukkoja esimerkiksi Saudi-Arabiassa, missä sijaitsee islamiuskon pyhät kaupungit Mekka ja Medina, ja tämän Al-Qaida näki ongelmana. Myöskin sen, että Saudi-hallinto nähtiin tällaisena korruptoituneena lännen nukkehallintona, joka ei ole oikeutettu islamilainen hallinto, eli haluttiin, että Yhdysvallat saadaan pois sitten täältä miehittämästä islamilaisia alueita. Toisaalta sitten tämä Al-Aqsan moskeja Jerusalemissa, islamin yksi näistä tärkeimmistä pyhistä paikoista, se nähtiin miehitettynä, koska se on Israelin hallinnassa ja Israel taas nähdään puhuvat tällaisesta sionistis-amerikkalaisesta liittokunnasta, että nämä ovat itse asiassa sitä samaa entiteettiä ja sitä myötä sitten kohteeksi valikoituneita. 2004 puheessa Osama bin Laden totesi, että nämä yhdysvaltalaisten puheet siitä, että he vihaisivat vapautta ja demokratiaa ja niin edelleen, että eivät nämä pidä paikkansa. Ja Osama bin Laden itse asiassa suoraan sanoi, että jos he vihaisivat vapautta, niin miksi he eivät Al-Qaida siis hyökkäisi vaikkapa Ruotsia vastaan. Ja hän alleviivasi sitä, että kyse on tällaista islamilaisen maailman vapauttamisesta ja oikeutetusta pyhästä sodasta Yhdysvaltoja ja sen liittolaisia vastaan. Ja tässähän itse asiassa on kytkös aivan sinne islamin varhaisille vuosisadoille, jolloin tämmöinen sotiminen vääräuskoisia vastaan nähtiin velvoittavana ja toisaalta keskiaikaisessa islamissa myöskin hyvin vahvasti tämän, että jos jotkut alueet ovat vääräuskoisten miehittämiä, sellaiset alueet, jotka aikaisemmin ovat kuuluneet islamilaiseen yhteisöön, niin jokaisen muslimin velvollisuus on auttaa ja osallistua tässä sodassa. Oli se sitten panostus lähteä taistelukentälle tai taloudellinen tuki tai muu, mutta että se on niin kuin moraalinen velvoite. Ja Al-Qaida maalaakin itsensä nimenomaan tähän viitekehykseen, että he käyvät tällaista oikeutettua sotaa, vapauttavat toisaalta islamilaisia maita vääräuskosten hallinnasta ja toisaalta kyse on myöskin siitä, että islamilaiset alueet pitäisi vapauttaa sitten tällaista korruptoituneesta hallinnosta, joka ei ole islamilainen ja kaiken lisäksi on sitten länsimaiden tämmöistä työrukkasta. Toiseksi sitten myöskin Al-Qaida korosti tämän oikeutuksen taustalla sekä ennen hyökkäystä että ennen hyökkäyksen jälkeen näitä Irakin vastaisia pakotteita. Yhdysvallat oli asettanut hyvin raskaat pakotteet 90-luvun alussa Irakia vastaan. Osa niistä oli YK-hyväksymiä ja hyvin laajasti noudatettuja, ja Irakin kaupankäyntiä kontrolloitiin hyvin tarkkaan. Siellä oli tällainen ohjelma, jossa Irak sai myydä öljyä ja sai vastineeksi sitten humanitaarisia tarvikkeita, tärkeimpänä ruokaa, lääkkeitä ja sen sellaista. Mutta nämä 90-luvun pakotteet johtivat taloustilanteeseen, jossa Irakissa nähtiin laajalti nälkää, lapsia kuoli rokotteiden puutteiden takia ja niin edelleen. Ja puhutaan merkittävästä määrästä uhreja, vähintään satoja tuhansia. Toinen kysymys on tietysti sitten se, että Saddam Husseinin hallinnolta, että missä määrin kyse oli tosiaankin pakotteista, jotka todella tekivät toiminnan vaikeaksi, ja missä määrin, todennäköisesti hyvin suuressa määrin, tai jopa kenties lähes kokonaan, kyse oli siitä, että Irakin hallinto sitten käytti nämä resurssit toisella tavalla kuin mitä sitten olisi ollut
sallittua, ja kyse oli oikeastaan siinä tapauksessa sitten, jos näin on, niin Saddam Husseinin hallinnon aiheuttavasta ongelmasta. Mutta oli miten oli, Al-Qaida näki nimenomaan tämän tilanteen sellaisena, että nämä pakotteet, jotka olivat kiistatta aiheuttaneet suurta inhimillistä hätää Irakissa ja kuolemia, suuria määriä kuolemia, joista suurin osa oli lapsia, niin tämä oli osaltaan oikeutus siinä. Mitenkä islamilaiset maat kärsivät sitten tästä lännen toiminnasta. Ja sitten sellainen jopa vähän humoristinenkin toteamus, ainakin allekirjoittaneen kierroutuneella huumorintajulla, niin oli se, että Al-Qaida itse asiassa tässä kirje Amerikan kansalle Osama bin Ladenilta, niin siinä hän nostaa esille myöskin ympäristön tuhoamisen ja ilmastonmuutoksen itse asiassa. 2002 aika modernia näkemystä, mutta hän nimenomaan sen, että miten Yhdysvallat näistä asioista kyllä paasaa, mutta ei ole esimerkiksi Kioton sopimukseen liittynyt ja ei ole sitten samalla niin kuin hyötyy fossiilisten polttoaineiden käytöstä ja rahoittaa sitten näitä korruptoituneita islamilaisen maailman hallintoja ja tuhoaa ympäristöä, vaikka saarnaa sitten toista. Eli myöskin tämän tyyppistä retoriikkaa. No se kirja oli tarkoitettu amerikkalaisille tai tosiasiallisesti laajemmin länsimaalaisille, jossa sitten varmastikin ajatuksena oli niin kuin osoittaa tämmöistä tiettyä tekopyhyyttä Yhdysvaltain toiminnassa. Ja sitten sellainen aspekti, joka tosiaan sitten oli ehkä jäänyt ainakin länsimaiden suurelta yleiseltä huomiota, mutta näiden äärijärjestöjen näkökulmasta ja nyt Al-Qaida tässä tärkeimpänä ja voimakkaampana järjestönä myöskin nämä näkivät sen, mitä laajalla alueella tapahtuu, niin osana tällaista suurta kokonaisuutta. Että ei ole kyse tämmöistä yksittäistä tapahtumista ja yksittäistä alueesta, vaan että tässä itse asiassa on käynnissä tämmöinen laajempi tarkoituksellinen toiminta, miten Yhdysvallat tukee muslimia ja islamin vihollisia Kaukasuksella, Tsetseniassa siis, Kashmirissa, Intian suunnalla, Somaliassa, Libanonissa, Filippiineillä. Että nämä kaikki on niinku sitä suurta kokonaisuutta, jossa imperialistinen Yhdysvallat käy sotaa muslimeita ja islamia vastaan. Että tämä on niinku osa suurempaa kokonaisuutta. Huomioarvoisa on se, että eihän näissä kaikilla sektoreilla sitten Al-Qaidalla mitään vahvaa roolia ollut. Toki vaihtelevassa määrin sen lonkerot kyllä ulottuivat hyvin laajoille alueille. Eli ne halusivat nähdä ja näkivät tämmöisen suuren kokonaisuuden tässä, joka ei ehkä ollut aivan se näkökulma, mikä lännellä oli tilanteessa. Ja sitten tämä tuki Israelille. Tämähän on ääri-islamistien persauksessa oleva piikki, tämä Israelin valtion olemassaolo Lähi-idässä, ja tämä käytännössä sitten vähän vaihtelevasti myöskin Al-Qaidan retoriikassa näkyy, milloin puhutaan palestiinalaisten sortamisesta, milloin puhutaan siitä, että pitää saada se palestiinalaishallinto, milloin suoraan sanotaan, että Israelista pitää päästä eroon, milloin mitäkin itse asiassa tämässä lausunnossa vähän vaihtelee se, että kumpi siellä on koira ja kumpi on häntä tässä kokonaisuudessa, mutta Israel, Yhdysvaltain tuki Israelille, Al-Aqsan moskeija, palestiinalaiskysymys, nämä kaikki olivat sellaisia, millä tätä oikeutettiin, että kun siellä sitten kuolee viattomia siviilejä Israelin toimesta, niin sillä taas oikeutetaan ja halutaan oikeuttaa sitä, että myöskin viattomia uhreja sitten tapahtuu näissä Al-Qaidan iskuissa. Yhdysvallat käynnisti verrattain nopeasti sitten iskunsa Al-Qaidan kohteita vastaan ja pian hyökkäsi sitten Afganistaniin, jossa käynnistettiin YK:nkin valtuuttama operaatio sitten Taleban-hallinnon syrjäyttämiseksi. Tämä Talebanin ja Al-Qaidan suhde on aivan toinen tarina, niin siihen meneessäkin olisi ihan mielenkiintoinen aihe käsiteltäväksi. Mutta siinä vaiheessa, kun Yhdysvallat todenteolla tulee sitten vedetyksi sitten sotaan mukaan, niin alkaa sitten tässä Al-Qaidan retoriikassa myöskin olemaan tämmöinen niin kuin anti-imperialistinen sävy. Että kyse on itse asiassa länsimainen ja Yhdysvaltain imperialismi vastustamisesta ja vedetään sitten sitä jatkumoa, että kuinka Afrikassa esimerkiksi tapahtui tämä dekolonisaatio, niin islamilaiset maat myöskin tarvitsevat sitten vapauttamista näistä korruptoituneista hallinnosta ja vieraiden miehittäjien poistamista alueelta. Toisaalta sitten näissä, kun
tällaisen virallisen propagandan ohella sitten on näitä muita lähteitä, joissa tiedetään, että mitä nämä ovat keskustelleet sitten keskenään ja pienemmissä piireissä, niin sellainen perusajatus sillä taustalta myöskin nousee se, että Yhdysvallat halutaan niin kuin sotaan, Yhdysvallat halutaan reagoimaan voimakkaasti ja sen iskun on oltava sellainen, mikä niin kuin se reaktio aiheuttaa. Halutaan vetää länsiä, ennen kaikkea Yhdysvallat sotaan, jota se ei voisi voittaa. Ja tämä sitten johtaisi tämmöiseen islamilaisten alueiden heräämiseen ja vapautumiseen ja niin edelleen. Taustalla oli se havainto siitä, että supervaltakin voidaan lyödä. Neuvostoliitto kärsi Afganistanissa tappion. Siellähän Al-Qaida oli yksi lukuisista järjestöistä, jotka toimivat, eikä millään tavalla mitenkään valtavan suuri. Ja itse asiassa ulkomaalaisena järjestönä sitten ei ole monella tavalla oli heikompikin kuin paikalliset nämä sissiryhmät ja ryhmittymät, mutta että Al-Qaidalla oli sellainen monikansallinen ja ylikansallinen organisaatio ja kyky toimia laajoilla alueilla, suorittaa varainhankintaa ja rekrytointia, niin se pohja jatkolle oli sitten vahvempi. Mutta että kun Neuvostoliitto oli lyöty ja Afganistanin sotaa myöskin seurasi, ja Al-Qaidan retoriikassa näillä on hyvä suora syy- ja seuraussuhdevaikutusta toki oli, mutta ei se aivan näin mennyt, että Neuvostoliitto oikeastaan romahtaa sen takia tämä ateistinen Neuvostoliitto, että se käy islamilaisilla alueilla sotaa ja mujahedinit niin voittavat tämän sodan. Eli supervalta voidaan lyödä ja vetämällä Yhdysvallat mukaan tällaisen sotaan, jota se ei voi voittaa, se tulee ryvettymään. Ja sitä myötä sitten suurilla uhrauksilla sitten pystytään ratkaisemaan nämä Al-Qaidan ongelmiksi nostamat asiat. Myöskin näissä viesteissä annetaan ymmärtää ja välittyy sellainen viesti siitä, että Al-Qaida näkee nämä lännen toimet islamilaisessa maailmassa, että itse asiassa sen lisäksi, että näitä alueita miehitetään, niin tarkoitus on myöskin balkanisoida arabivaltiot, aiheuttaa islamilaisten alueiden sisäistä hajannusta, levottomuutta, pitää ne heikkona. Tähän kytkeytyi tosiaan se, että toisaalta yhdysvaltalaisjoukkoja oli Saudi-Arabiassa, toki kutsuttuna siellä, mutta myöskin mitenkä sitten 2003 hyökkäys Irakiin johtaa sitten Irakin epävakautumiseen, hajoamiseen ja niin edelleen. Että itse asiassa tämä lännen epävakauttava vaikutus, niin tarkoitus on balkanisoida arabialueet ja muuta, ja mikä sitten pitää Israelin turvassa ja vahvana, arabit riitaisina ja heikkoina, muslimit ylipäätään riitaisina ja heikkona tappelemassa keskenään. Näitä syytöksiä Al-Qaida esitti ja näillä näitä hyökkäyksiä sitten oikeutti. Ja kuinka siinä sitten kävikään? Yhdysvallat kävi sotaan Irakissa ja Afganistanissa ja vaihtelevia sotilaallisia operaatioita sitten monessa muulla alueella ja tärkeimpänä Syyriassa, Jemenissä, Pakistanissa, Libyassa ja Somaliassa. Parikymmentä vuotta myöhemmin rahaa oli palannut kaiken kaikkiaan käsittämätön 8000 miljardia dollaria ja siinä sivussa oli kuollut vähintään noin 900 000 ihmistä liittyen siis suoraan näihin vihollisuuksiin, sotatoimiin, terrorismiin ja levottomuuksiin, nälkä ja muut sitten päälle itse asiassa, mutta tämmöisen ylikuolleisuuden arviointi on oma hankaluutensa. Ja mitä nyt tänä päivänä Yhdysvallat on vetäytynyt Afganistanista, Taleban hallinto on siellä palannut valtaan ja laajat alueet ovat edelleenkin verrattain kaoottisessa tilanteessa. Voikin kysyä siinä, että kumpi tässä nyt oikeastaan arvioi vastustajansa paremmin, mutta Al-Qaida, sen ylin johto, lähes viimeistä miestä myöten on surmattu, kadonnut tai vangittu, ja tämän päivän ääri-islamistiryhmien joukossa Al-Qaida on melko lailla marginalisoitunut. Tärkeimmäksi on sitten nousseet aivan muut ryhmittymät. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan ja tässä sitten tuttuun tapaan jollakin tavalla aihepiirikokonaisuutta
sivuavia videoita sitten muutama.